Kiitos. Okei, täällä onkin näyttävä ollut, mä jätän iPhone taskuun. Eli moi kaikille, Ville Simola on mun nimi. Mä tuun Aalto-yliopistosta, edustan Aalto Entrepreneurship Societya ja vedän Venture Garagea. Ja mikä Aalto Entrepreneurship Society on? Eli me ollaan Euroopan suurin opiskelijavetoinen kasvuyrittäjyysyhteisö. Ja mä oon erittäin otettu, että mua pyydettiin tänne puhumaan. Mua pyydettiin puhumaan puheenvuoroa, joka on hieman erilainen. Tässä kuvassa on mulle maaseutu. Eli mulle maaseutu on jokseenkin autioituva, on ikään kuin jopa ränsistyvä, mutta ennen kaikkea nuorille paikka, joka ei houkuttele olemaan siellä, ja sitä kautta ihmiset muuttaa kasvukeskuksiin. Sitten pitäisi miettiä jotain, että mitä me tehdään, jotta saadaan maaseutu takaisin eläväiseksi, ja mä lähdin miettimään sitä juttua. Mä ensin lähdin katsomaan brändityöryhmän raporttia, mitä sieltä löytyisi, ja mä löysin seuraavat kohdat. Ensinnäkin se, että puhdas vesi on paras, niin se varmaan on. Ja mun mielestä on paljon muut puhujat puhunut jo niin kuin tätä aihetta sivuten, sekä sitten oikeastaan seuraavaa kohtaakin sivuten. Eli saako vaihtaa? Tämä on niin kuin yksi juttu, ja mun mielestä se ei ole hirveänkään mielenkiintoinen niin kuin opiskelijan näkökulmasta. Toinen juttu on lähiruoka, sitkin on paljon puhuttu, se on tärkeä asia, mutta onko se ainoa asia, mitä voidaan tehdä maaseudun hyväksi, edistääkseen maaseudun tulevaisuutta? Mun mielestä välttämättä ei ole näin. Sitten kolmas kohta, minkä mä löysin, liittyy siitä teknologiaan, joka sitten koskettaa startup-maailmaa, joka on cleantech. Ja mun mielestä se on niin kuin hyvin mielenkiintoinen ala, mutta täälläkin on varmaan paljon parempia asiantuntijoita kuin minä tällä alalla kertomaan tästä enemmän. Joten mä otin erilaisen lähestymisen. Ja mikä voisi olla se seuraava sit se innovaatio tai se uuden liiketoiminnan lähde, joka jatkossa elävöittäisi maaseutua ja saisi sen elinvoimaiseksi ennen kaikkea nuorille houkuttelevaksi paikaksi olla, asua ja rakentaa sitä eteenpäin. Ja seuraava slaidi mun mielestä osoittaa sen, että ei voida enää luottaa vanhaan. Eli mun mielestä Nokia ei ole enää se tulevaisuuden lähde myöskään maaseudulla. Eli pitää ajatella jotain muuta. Ja mä oon niin oikein ilahtunut, mä oon kuullut pari kertaa täällä, Alfa mainitsi äsken ja yksi puhujista mainitsi sanan startup. Ja mun mielestä siinä voisi olla myös tulevaisuus maaseudun osalta. Tässä on oikeastaan mun mielestä se, mikä on Suomessa kovin juttu tällä hetkellä. Se on Angry Birds ja jos mennään Jenkkeihin, siellä sanotaan Suomi on maailman kovin pelituottaja. Ja jos mennään Kiinaan, ruvetaan puhua brändeistä, Angry Birds on jo kolmonen Disneyn ja Hello Kidin jälkeen. Se on mun mielestä niin kova juttu, että siihen on ehdottomasti panostettava, paitsi kasvukeskuksissa, myös maaseudulla. Ja niin kuin nähdään tässä slaidista, kysyntää ja tarjonta ei kohtaa. Me tarvitaan Suomeen lisää pelialan osaajia. Ja miten se tulee tapahtumaan? Niin sen ei tarvitse tapahtua kaupungeissa, se voi yhtä lailla tapahtua Kajaanissa. Ja mä en ole ikinä ollut Kajaanissa, ja se mitä mä varmaan jossain vaiheessa tulee vierailemaan siellä, mutta se mitä mä tiedän on se, että siellä on veroprosentti on 20, Eino Leino ja Urho Kekkonen on käynyt yleensä siellä, ja siinäpä se. Mutta ennen kaikkea, mitä Kajaani tarjoaa, Kajaanissa on hiffattu se, että millä voidaan paikata tehtaan menetystä. Ja tämmöinen kainulainen piskunen kaupunki asutuskeskus, niin on hiffannut tämän homman. Ja mun mielestä tässä on loistava esimerkki siitä. Eli Kajaanissa tarjotaan Suomen ainoa pelialan osaaja kouluttava oppilaitos. Ja se on osoittanut huikean kiinnostuksen nuorten opiskelijan näkökulmasta ja jopa niin suuren mielenkiinnon Angry Birdsin ja muiden menestystarinoiden myötä, että eritä nämä tilaa. Ja mun mielestä tällaisia paikkoja tarvitaan lisää. Niin, ja Kajaaniin heille tulee pelitapahtuma. Joo. Pienet sille Kajaanille. Ja sit mä teen lopuksi vielä lyhyen tutkimuksen siitä, mitä nämä pelikehittäjät tarvii. Ne tarvii kulma kaksi asiaa. Toinen on kokis tai muu kofeiinipitoinen juoma. Ja toinen on, se slaidi, sitä ei itse asiassa olekaan. Okei,
Toinen on hyvä kebabi ja kuulemassa Kajanista löytyy sitä. Kiitos.